niin, tehdäänpä nyt tämmönen pieni esittelyvideo tästä pelahärvelistä, jonka mä oon tuossa rakennellut syksy talven aikana. Ja siinähän on tekniikka, voidaan kurkistaa tonne penkin alle. Niin siinä on TGP neliveto mönkiä moottori. Oikeastaan tuosta vähän. Elikkä siellä on mönkien moottori. Tuolla on sitten mönkien takaperästä tehty toi. Tuolla huonosti näkyy kyllä, mutta tuolla on perää ja siinä on akseli lyhennetty ja siihen saa hihnapyörät tuohon perälle. Sieltä veto menee hihnoilla tonne telojen vetoakseleille. Tuo ohjaus on tässä sitten toimii noilla hihnan kiristimillä. Ja hihnakytki periaatteella. Sitten siinä on levyjarrut tuolla pelastojen sisällä. Tuolla näkyy mönkien levyjarrut. Tuolla on sitten jarrupääsylinterit, jotka käyttää niitä jarruja. Semmonen mönkiä. Onhan siinä vielä kaikenlaista tekemistä, mutta on jo ajokunnossa kuitenkin. Ihan pätevä oloinen peli. Kyllä menee. Työvaloja ja semmosia laitettu sinne. Siinä on sitten vähän mittaristua ja flektikäynnistystä ja USB-pistoketta, että voi puhelinta ladata tai jotain. Vinssi käyttökytkimen laittelin tuohon. Ja vinssit siihen tulee tarkoitus laittaa etu- ja takaa vinssiin. Vetokoukkua siellä ei vielä oo. Kaikenlaista siinä on vielä tekemistä. Eiköhän se siitä valaamista.